seeing the figures. It don't matter, you don't have to be liking me, man. Keep playing, you'll be laying there, right where you stand. Gun on my waist, knife in my hand. I keep telling you cowards, I'ma leave you there right where you stand. I don't wanna talk, and I ain't trying to fight with your man. Trying to get it over quick, leave you right where you stand. You say I'm trifling, sometimes I rightfully am, but I don't give a fuck. I'ma leave you right where you stand. You just mad, you'll never be as nice as I am. Ne kaikki, jotka on käynyt pelaamista, on ei musta. On nyt Perttu. Joo, kumminkin käynyt. Right there, two in the dome, smoking. Kiss, keep funeral homes open. I fall back, smoke an ounce in the dark. Bounce on a crane track like I bounce on a knob. Keep playing, y'all niggas are burning. And you know they say it takes something right with your man. Trying to get it over quick, leave you right where you stand. Nenäkin oikeastaan siis, oliko siellä yksi semmonen, mitä sä et saanut nostaa? Niin ja, niin. Meinaadella taisi olla, oliko yksi vai kaksi siihen toiseen erään kuljahti tonne jo. Mutta mä en oikein tiedä, mistä ne sitten tuli ne virheet kaikki teille. Meillä oli monia noita piikauksiakin, mitkä se oli varmaan niin kuin yli ja verkkoon ja... Ettei ne periaatteessa syöttö ollut sitten. Te saitte ihan vitun monta pistettä niillä, että tuli kiipes just verkon. Ne oli vittu ne ärsyt. 6-2 ja se oli ihan pastele. Penämunaalee kaikki. Se oli ihan vitun monen. Oikeesti kun ne jättää aina mulle. Meitä olisi tullut, kun me oltais tajuttu, että meillä menee paremmin. Joo. Sekin on totta kyllä, juu. Me oli vaan kokeilu Perttu sen jossain mainittu. Joo. Se toimi. Mä tykkäsin oikeesti. Siitä se lähti itse. Joo. Siitä se ajatus sitten lähti. Siitä se on ihan... Hyvä Smise! Tulee vielä! Hyvää peliä! Painaa äsken vielä sinne sisään nopeasti. Pokaali käteen! You're not a video chick, not a cutie bitch, just an Jussi kanssa kuvaa. Mäkin menen polvelle shit. Mä kyllä sieltä. Kamaa ajat niin on. Jätä meteliä! En oikeastaan pitää tuolla. Painaa niin Tää painaa vetosta. Täällä on 4 hiljasta kaveria, mutta 4 pitäis kyllä nyt huutaa vähän.